kehonkuva, seksuaalisuus. Aiheet, joista puhuminen on lisääntynyt räjähdysmäisesti. Kehopositiivisuus, sosiaalinen hyväksyntä, seksuaalinen vapaus ja oman itsensä ilmaisu ovat asioita, jotka edistävät modernia yhteiskuntaa ja tuovat meitä lähemmäs toisiamme. Kuitenkin näihin liittyy vielä paljon epävarmuutta ja oppimista riittää. Hyvin usein koetaan, että miehet käsittelevät melko vähän omaa kehonsa tuntemista. Tämä hassua, sillä miehiin ja miehisyyteen liitetään hyvin vahvasti fyysisyys ja sen ominaisuudet. Millaista on oikeasti tuntea oma kehonsa? Tässä ohjelmassa keskustelevat miehet elämästä ja miehisyydestä. Asioista, jotka koskettavat meitä kaikkia. Ihan vaan, näin miesten kesken. Tänään me keskustelemme kehonkuvasta ja seksuaalisuudesta. Minä olen Kalle Haataja ja tänään meidän vieraanamme on entinen kilpailuhoitaja Teemu Kalliojärvi sekä TikTok-sisällön tuottaja Mikael Suikkanen. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos kovasti. Kiitos kun sai tulla. Joo. Miesten kehollisuus. Miten te koette niin kuin sen kehollisuuden? Mitä tunteita niin kuin kehollisuus ehkä tuo teille, jos me puhutaan siitä? No tästä kun järjestyksessä lähtee, niin ihan ekana tuli mieleen tämmöinen kehosi on temppelisi, eli ollaan tämmöisiä psykofyysisiä olentoja ja se hyvinvointi kokonaisvaltainen, niin keho on paljon mukana liikunnassa vaikka ja sieltä kautta lähtisin purkaa kehollisuusaihetta mulle. Mulla itselläni kehollisuus on aika sellainen ristiriitainen konsepti, koska mulla on niinku itselläni transtausta, niin sitä myötä niin kehollisuuteen liittyy tosi paljon semmoista ristiriitaa, dysforiaa, mutta osittain myös sellainen ajatus, että kuinka pitäisi niinku hyväksyä oma keho just sellaisena kuin se on, mutta samaan aikaan on sellainen halu lähteä muokkaamaan sitä esimerkiksi hoitojen kautta ja tällaisten kautta niin kuin omaan suuntaansa, silleen, että tuntisi itsensä paremmaksi omassa kehossaan, tai että se oma keho tuntuisi enemmän niin kuin on sinut sen niin, kanssa. Niin, että se on niin kuin hyvä paikka olla. Ja joo. Miten te olette niin kuin käsitellyt tätä teidän kehollisuutta, että millä tavalla te olette niin kuin tuonut sitä esille, että käsitellyt sitä? No toki niin kuin junnuna kilpaurheiluun lähtien, niin se on ollut vähän semmoinen, en nyt sanoisi, mutta karikoiden niin vähän kulkuväline tyyppinen lähestyminen kehoon, mutta sitten aika vasta Ylen toimittaja otti yhteyttä ja oli tietoinen niin kuin kehopositiivisuuskampanjoinnista ja mulla sitten vaikkapa tuommoinen ihosairaus, atopia, niin sieltä on ehkä tullut myös esille, että olen tehnyt sitä prosessia paljon, että hyväksyä itsensä sellaisena kuin on. Että paljon just saanut itsekin työstää niin kuin itsensä kanssa sitä ja sitten niin toki läheisten kanssa puhunut asiasta ja toki mulki on niin kuin käytynä läpi Transpolin tutkimusjaksoa ja sitten ihan niin kuin tarjottu sieltä lyhyt terapia, missä on niin kuin puhuttu just näistäkin asioista ja tavallaan, että miten voi itse kokea itsensä paremmaksi. Joo, ja jotenkin se menee hyvin pitkälle sitä, että siihen sitä lähdetään työstään aina, että se kumminkin kaikilla meillä on, joo, kaikki me ollaan kehollisia olentoja, ainakin vielä, että kukaan ei ole enää vielä sielu, mutta just sitä, että kaikilla on, ja kaikilla on, saattaa olla niitä epävarmuuksia siitä, että esimerkiksi sä oot puhunut siitä paljon siitä sun atopisesta ihottumasta, että miten esimerkiksi se on lähtenyt vaikuttaa siihen, että, tai se kaikenlainen kehopositiivisuus, että se ei ole vaan sitä, että niin, hyvä toi kaikenlainen. Ehkä se ensin henkilökohtainen, muistan paljon, mulla oli niin kuin taipeissa ja jalkapöydissä, kämmenselissä paljon tämmöistä jäkälöivää niin kuin ekseema ihottumaa, kun on menty sitten tanhuja tanssimaan ala-asteella vaikka. Ja sitten niin kuin tämmöinen inhimillinen homma 90-luvun Savossa ainakin, että siinä on vähän isommat sorsia siitä ja kyllä se lähti niin kuin vähän väärille raiteille silloin, että semmoinen itsensä häpeily on ollut niin kuin monessakin uimahallin yhteydessä ja muuta. Mutta sitten ne ulottuvuudet, kehopositiivisuus, kun alkaa snaijailla sen oman tilan ja että hyväksyy itsensä, niin sitten mun mielestä kehopositiivisuus, kehorauha on vähän semmoinen, että kyllä mä hyväksyn kaikki sellaisena kuin ne on ja kaikki me ollaan niitä kehollisia ja erilaisia. No sä just mainitsit sen häpeän, että sitä kautta itsekin on niin kuin tosi paljon rakentanut sitä omaa identiteettiä ja kehoaan suhteen, että niin kuin tosi paljon häpeän kautta kulkee sen kehon kanssa niin käsi kädessä. Mutta samaan aikaan sitten kun rupesi niin kuin tavallaan työstämään sitä aihetta ja miksi se hävettää se oma keho,
niin sitä kautta tuli just kehorauha ja kehopositiivisuus niin kuin kuvioihin. Ja enemmänkin mä koen sen, että mun ei tarvi olla niinkään positiivinen mun kehoa kohtaan, kunhan mä oon niin kuin rauhassa mun kehoa kohtaan ja työstän sitä kautta niin kuin sellaiseksi, kun mä haluan tavallaan sen olevan, että se vastaa enemmänkin sitä, mitä kokee itse niin kuin sisälläkin. Joo. Joo, ja se lähtee hyvin pitkälle just siitä, että sun pitää ensin olla niin kuin sinut itsesi kanssa ennen kuin sitä voi viedä itsekään eteenpäin. Te puhutte molemmat tuosta niin kuin häpeästä ja siitä, että miten siihen liittyy siihen kehollisuuteen tietty häpeä. En tiedä, onko se, niin kuin, onko se opittu sitten niin kuin jostain historiasta vai mistä, mutta siihen liitetään hyvin usein sellaista häpeää. Niin mitä keinoja te olette käyttäneet, että pääsitte siitä häpeästä sitten niin kuin yli? Ehkä mulla on joku tämmöinen syvään päätyy hyppäämistapa, että siitä on joitain vuosia, kun oli lyhyt keskustelu, että on tämmöinen kehopositiivisuushanke, kampanja, missä mä näen, että on hyvä tarkoitus, ihastu kehoosi, ja kohta mä olin jo pakarat paljana siellä, ja tavallaan kohtasin sen, että ihmiset ajattelee näistä eri lailla, mutta tavallaan siinäkin kuvassa, missä mainitut kehon osat näkyy, niin enempi keskiössä oli välilevyn pullistuma, revennyt selässä ja leikattu, ja niiden kanssa on myös niinku semmoista armollisuutta ja vähän lempeyttä siihen itse, että ei ole valmis ja ei pidä niinku lähteä mihinkään ulkopuolelta tulevaan muottiin ehkä, ja olla itselle armollinenkin sitten erinäisistä. Se on just toi, mullakin oli tavallaan niinku syvään päähän hyppääminen, että sitä kautta mä lähdin itse asiassa tekemään TikTokia, koska mulla on aina ollut tosi vaikea olla kameraajassa just sen takia, että kun jotenkin häpeä sitä omaa kehoa ja sitä, miltä näyttää, ja tietää, että okei, no mä en ole ihan nyt stereotyyppisesti, esimerkiksi stereotyyppinen trans tai niin kuin mies, niin sitten kun lähdin tekemään itse TikTok-videoita, pystyn aika paljon vaikuttamaan siihen, mitä ne kuvakulmat on ja tällaista, ja sitä kautta niin kuin, tavallaan oppinut ymmärtämään sen, että se on ihan ok, että mä näytän tältä, tai että mun keho on tämmönen, että ei mun tarvitse sitä hävetä enää, että niin kuin, ei tarvitse piiloutua vaatteisiin tai niin kuin piilotella poissa somesta. Että voi ollakin enemmänkin ylpeä siitä, että on käynyt sellaisen pitkän tien oman kehon kanssa. Joo. Joo, ja se hyvin pitkälle on sitä niin kuin oman itsensä hyväksyntää, että siitähän se niin kuin kaikki lähtee. Että mulla on itse kanssa painin hyvin paljon niin kuin oman kehoni kanssa just siitä, että mä olen hyvin iso kokoinen. Ja sillä mä oon työstänyt sitä oikeastaan koko elämäni ajan. Ja just sillä, että se ensimmäinen asia siinä on, että sun pitää pystyä antamaan itselle sillä, että sun on ok olla ja niin kuin se, että on niitä, jos niitä asioita on, mistä ei pidä, niin niitä voi työstää ja sitten myös oppia hyväksymään niitä. Että lähinnä se, että se oman itsensä hyväksyminen on se kaikista tärkein asia tässä koko prosessissa. Kyllä, kyllä. Joo, ehkä se oma liikuntatausta, että tottahan se on hyvä tehdä niitä asioita, mitä monet me teoriassa oikeaksi tiedetään, mutta kyllä itselläkin sen niin kuin kilpaurheilija-otsikon jälkeen on elämässä ollut niin kuin loukkaantumisten kautta ihan liikkumattomiakin aikoja. Ja niin kuin, ei se sitten silleen patistelemalla aina lähde se liikuntakaan ja niin kuin pakolla liikkuminen, vaan itsensä hyväksyminen ja löytää niitä juttuja, mistä kehollisesti sitten tykkää. Mutta ne on aina kaksipiippuisia juttuja nämä. Aina tietenkin liikuntaa innostuen, niin sitten omalla tyylillään sielläkin, että hiihtolajissa on saanut olla hiihdon opettaja. Moni lähtee vähän tietyllä kilpaurheilumallilla, että näin pitää hiihtää niin kuin Iivo Niskanen, mutta sieltä mun niin kuin kehosuhde tulee, että kaikki hiihtää tavallaan sitten sielläkin, että kaikki voi oppia hiihtää. Ja sitten toki, no mullakin samaan aikaan on hyväksynyt myös sen, että on ok olla päiviä, jolloin oma keho ahistaa. Ja sitten kestetään se läpi. Niin kuin istun vaikka 247 kotona jossain peitolla ja niin kuin kärsin sen hetken läpi. Mutta siitä aina niin kuin oppinut myös se, että siitä myös nousta, että se ei niin kuin enää jätetä päälle sitä. Että on ok tasaisin huonompiakin aikoja justiinsa. Ja se on ihan normaalia. Tosi hyvä pointti. Tulee niin kuin mun ihottumaan, että mä oon ihan nyt vasta aikuisielle ja läheisten kannustuksesta oppinut niin kuin ettei pakota itseään. Nytkin on vähän rajatapous kädet, kun on haavaumilla pikkusen, mutta iso apu oli nyt, kun hoksasin lähteä sellaiseen valohoitoon ja niin kuin, sallia niitä lepopäiviä. Joskus se mulla käy, niin kuin kokeilin ravintolatyötä, niin kohta huomasin, että eihän mä pysty käymään töissä ja joutuu jäämään sairaslomalle. Niin sitten se pitää vaan hyväksyä, että ei pysty kaikkea. Joskus se on keholähtöistä. Mulla on ihon kanssa välillä sellaista. Niin.
Ja siinä haetaan hyvin pitkälle just sitä, että puhutaan siitä oman itsensä hyväksymisestä ja sillä tavalla, että päästään sujut siihen. Mutta se nyt myös on hyvin pitkälle sitä, niin kuin, että sitä hyväksyntää saatetaan hakea niin kuin sieltä ulkopuolelta. Että just ollaan esimerkiksi urheilijapiireissä se on, että kaikki on hyvin samanlaisia. Että tiedä, en itse kauheasti tiedä siitä, mulla on veli, joka tekee paljon urheilua just, mutta se tuntuu siltä, että kaikkia niin kuin pyritään vähän siihen samaan muottiin ja sitten siihen erilaisuuteen sitä pyritään siellä tulemaan, niin sitten se kehopositiivisuus sinnekin myös kuuluu sillä tavalla, että saa olla just olla erilainen ja ei sillä ole väliä, vaikka niin kuin on erilainen siinä tilanteessa. Mä uskon, että tuo niin kuin varsinkin semmoisella puoli tiedostamattomalla tasolla, niin se on monen, jollei jokaisen urheilulajin homma, että tietyllä lailla ihmiskehon niin kuin vetreydet ja lihasvoimatasot on järkevästi tiedepohjaisesti selitettävissä, että mikä on paras siihen ja siihen urheiluun, mutta kyllä niin kuin mun mielestä semmoinen kehopositiivisuus, armollisuus myös sinne urheilukentän sisälle, kyllä siellä on, mä tiedän, että monenlaisia, missä kehoa pistetään vähän liikaa sitten likoa, vaikka se voisi vaatia, niin kuin, no mulla on tämmöinenkin käsitys, että jos tehdään maailmanennätysheittoja, kaaria, hipovia, keihäsheittoja, niin siinä olkapää käy sijoiltaan, joka ehkä kertoo, että onko se kuinka kehopositiivinen laji sitten. Mutta kyllä sinnekin semmoinen, että on paljon vaikkapa syömishäiriöitä, tiedän urheilun parissa, niin ei sitä saa silleen tehdä, että käsi kädessä sitten urheilun kautta tietenkin se sama muotti, niin siellä on helppo liikkua. Kyllä, kyllä. Ja siinä haetaan just sitä hyväksyntää sillä tavalla, että sitten kaikki on samanlaisia. Miten oot sä, Mikael, kokenut sitten, että kun puhutaan siitä sun tästä siirtymästä, niin miten se hyväksyntä muiden puolelta sitten niin tulee? Siis mä tein niinkin kylmästi, että mä niin karsin semmoiset ihmiset mun elämästä pois, jotka ei vaan kyennyt hyväksymään mua semmoisena kuin mä oon. Mutta myöskin senkin takia, että kun ihmiset niin kuin yleisestikin ottaen, helposti esimerkiksi sosiaalisessa mediassa verrataan niin kuin itseämme toisiin, että okei, no mä en näytä kuin toi, tai mä en ole samalla niin kuin toi, että mä oon niin jotenkin huonompi sen takia. Niin siinä samalla, kun mä karsin niin kuin ihmiset, jotka ei kykene hyväksymään mua mun elämästä pois, niin samalla mä loin itselleni siinä niin kuin positiivisempaa somea, tai semmoista somepiiriä, missä olla. Että mä näenkin nää jossain Instagramissa vaan niin kuin ne läheisimmät kaverit. Ja tavallaan sitä kautta mun niin kuin se ystäväpiiri ja kaikki on tällainen on laajentunut semmoiseen enemmänkin hyväksyvämpään niin kuin ympäristöön. Ja tämä on niin kuin helpompi olla myös itsensäkaan, kun tavallaan ei tarvitse enää verrata, koska siellä on niin paljon erilaisia ihmisiä, että ei ole sellaista yhtä mallia, mihin verrata. Kyllä. Sitten mennään vähän ehkä siihen niin kuin kehollisuuteen ehkä niin kuin miesten kanssa ja miesten keskuudessa. Niin sehän on hyvin pitkälle just sitä, että mä ainakin koen sen, että miehet hyvin vähän puhuu siitä niin kuin omasta kehollisuudestaan ja se on niin kuin semmoinen asia, että puhutaan siitä fyysisyydestä. Miehet on aina fyysisiä ja niin kuin, että ne kantaa asioita ja ne tekee niin kuin fyysisellä voimalla asioita. Mutta sitten hyvin vähän puhutaan just siitä semmoisesta rauhasta ja siitä, että kuinka sitä kehoa niin kuin pitää käsitellä. Että joku semmoinen hieno motoriikka tai niin kuin semmoinen, että mitä sen kehon kanssa oikeasti pitää tehdä, niin siihen kiinnitetään hyvin vähän huomiota. Niin onko semmoisia asioita, että oletteko te huomannut, että tässä teidän omassa kehollisuudessa, että mihin teidän on paljon pitänyt kiinnittää huomiota, sillä että niin kuin työstää asioita eteenpäin? Joo, mulla ainakin heti kohta sen kilpauran jälkeen 2011 on leikattu selkää ja sen jälkeen 14 ja 17-20 nilkkaa. Niin kuin jatkuvasti pieni remontti ja mä oon varsin tietoinen, että se on niin kuin laiminlyötyä kehohuoltoa kilpaurheiluaikana ja sen jälkeen. Eli miehet venyttelemään. Ei ole niin kuin varmaan ihan joka kodin näkyy, että 10 uutisten aikaa joku laittaa mies hajareisin siihen ja rupeaa venyttelemään, mutta mun mielestä siihen oli jopa vähän vastainen kulttuuri silloin nuorena kapinallisena hiihtoporukoissa, mutta kyllä nykynuoret tiedostaa sen, että jos niin kuin sillä tasolla treenataan, niin kehohuolto on tärkeä. Ja se nyt ainakin itsellä olen tietoinen, että pyrin parantamaan ja tavallaan fysioterapian tapaista toimintaa pitää tehdä koko ajan. Että
nilkan niin kuin virheasentojen takia. Se on sitten taas kipuliitännäinen juttu. No mulla oli silloin transprosessin alussa oli tosi paljon semmoista ajatusta, että mun pitäisi olla niin kuin se stereotyyppinen mies, pitäisi olla vahva ja maskuliininen. Ja kaikki harrastukset ja sellaiset mielenkiinnon kohteet mulla ei niin kuin sisältynyt semmoiseen perus niin kuin miehisiin asioihin. Että mua ei välttämättä silloin ei kiinnostanut esimerkiksi autot sinällään tai mopot tai vastaavat. Ei ne oikeastaan hirveämmin kiinnostanut koskaan. Nykyään on vähän alkanut kiinnostamaan. Mutta niin kuin silloin kiinnosti tosi paljon esimerkiksi taide tai musiikki ja vastaava. Niin sen kanssa saanut painia aika paljon, että ymmärtänyt sen, että mä voin olla kyllä niin kuin maskuliininen, mä voin olla mies, jos mä tykkään niin kuin NS-feminiinisistä asiasta, koska niin kuin ei kiinnostuksen kohteella sinällään ole mitään sukupuolta tai sukupuolijakaumaa. Joo, tuohon on helppo ainakin yhtyä silleen pienen pojan isänä, että mun mielestä se on kauhistuttava ajatus, että niin kuin mä vaatisin siltä jotain. On se nyt sitten mun hiihtoinnostus tai niin kuin ne autot tai mopot tai joo, minusta se on ehkä taakse jäänyttä ajattelutapaa. Toivottavasti jo, että harva sitä, niin jokainen sieltä sitten tulkoon omanlaiseksi. Että ehkä vanhemmuus ainakin siinä auttanut itseä tajuamaan, että ei me olla mitään yhtä muottia kehollisestikaan, kun ei olla luonteenpiirteiltäänkään. Kyllä, kyllä. Kehollisuus ja seksuaalisuus ovat teemoja, joita nostetaan yhteiskunnassa aina useammin esille. Laaja hyväksyntä ja yhdenvertaisuuden esiintuominen ovat loistavia tapoja auttaa ihmisiä olemaan sujut itsensä kanssa. Toisaalta se myös tuo joidenkin epävarmuudet parrasvaloihin. Mitenkä miehet käsittelevät omaa seksuaalisuuttaan ja kehonkuvaansa? Me haastattelimme seksuaaliterapeuttaja Mirkka Lappalaista sekä Tarja Väisästä aiheesta. No, seksuaaliterapiaan tullaan aika monenlaisista syistä. Eli siellä voi olla mietityttää haluttomuus, jos on parisuhteessa, niin myös halujen eriparisuus. Tai sitten yleensä se seksuaalinen toimintakyky. Orgasmihäiriöt, erektiohäiriöt, kiihottumisen haasteet, nautinto, se siitä puhutaan paljon, suorituspaineista puhutaan paljon. Ja sitten usein esille tulee myös aika lailla sellainen yhdyntäkeskeisyys, eli pyritään täällä puhumaan myös paljon niistä tunteista ja siitä, mitä kaikkea muuta se seksi on kuin yhdyntää. Et seksuaalisuus on niinku tosi laaja käsitys. Siihen liittyy itsetunto, kehon kuva. Niistähän se niinku muodostuu sit se seksuaalinen itsetunto ja että se tieto, että mistä mä tykkään ja mistä mä en tykkää ja miten mä kohtelen itseäni ja miten muut kohtelee minua, miten mä annan kohdella itseäni ja muiden minua. Et jotenkin semmoinen siihen omaan itseen tutustuminen niinku kaikilla tasoilla. Aika moni nuori hakee jo niin kuin netistä tietenkin tietoa paljon ja asioille löytyy sanat, mutta sitten, että no mitä tämä tarkoittaa mulle ja onko tämä pysyvää, muuttuuko tämä, miten tämän kanssa niin kuin edetään ja ollaan, niin myös semmoisissa tilanteissa voi tulla niin kuin seksuaaliterapiaan pohtimaan sitä. Media on saattanut antaa vähän vääränlaista kuvaa miehille siitä, minkälainen mies on seksuaalisena toimijana tai minkälaista se miehen seksuaalisuus on, että se mies on aina valmis ja aina halukas ja näistä asioista usein keskustellaan siellä, että kyllä ne tunteet kuuluu siihen miehenkin seksuaalisuuteen ja myös ne aiemmat elämän kokemukset vaikuttaa taustalla. Jotenkin ehkä ajattelisin, että siitä puhutaan koko ajan enemmän ja enemmän. Mikä näkyy, että päivätyössä mä oon niin psykiatrinen sairaanhoitaja nuorten kanssa, niin nuoret puhuu aika helposti jo niin tänä päivänä niin omasta kehosta ja niin ulkonäköön liittyvistä asioista. Toki sieltä tulee myös sitten paine sieltä sosiaalisesta mediasta, että se on se toinen puoli myös asia. No, ehdottomasti kannattaa pyrkiä keskustelemaan asiasta ja jos ei siihen löydy läheistä tai jotain ystävää, kenen kanssa keskustella, niin silloin voi tulla vaikka seksuaaliterapeutin kanssa juttelemaan. Eli
täällä jutellaan hyvin moninaisesti asioista, eli ei tarvitse pelätä sitä, että tarvitsisi olla jotenkin hirveän haastaviakaan niiden ongelmia. Eikä aina tarvitse ajatella ongelmalähtöisesti, että ei tarvitse olla ongelmaa, niin voi tulla juttelemaan seksuaaliterapiaan. Joillekin on helpompi puhua ulkopuoliselle ihmiselle seksuaalisuuteen liittyvistä asioista kuin jollekin tutulle ihmiselle. Että ei tarvitse aina olla ongelmaa. Kiitos Mirkka Lappalainen sekä Tarja Väisänen tästä insertistä. Ihan vaan näin miesten kesken. Tuossa puhuttiin just siitä, että, että voi lähteä niin kuin hakemaan seksuaaliterapiasta esim. Apua. Oletteko te saanut keskustella kenenkään kanssa niin kuin tästä teidän omasta niin kuin kehollisuudesta ja miten se esim. Vaikuttaa sitten niin kuin seksuaalisuuteen? No, mä oon siitä ainakin tosi paljon puhunut, koska siis se on osana Transpolin tutkimusjaksoakin, että siitä niin kuin seksuaalisuudesta, seksistä, tällaisesta keskustellaan. Mutta myöskin se, että mä oon keskustellut niin kuin sun vertaistukea muilta transihmisiltä, ollaan keskusteltu niin kuin yhdessä ja sitten niin kuin on myös ammattilaistenkin kanssa siitä niin kuin keskustellut. Koska just dysforian kanssa kun painii, niin se vaikuttaa tosi paljon myös omaan niin kuin seksuaalisuuteen. Ja toki nyt läheistenkin kanssa olen jutellut, en nyt välttämättä kuitenkaan äitin kanssa, mutta esimerkiksi kavereiden kanssa ja entisten kumppanien tällaisten kanssa. On paljon puhuttu asiasta kyllä. Että se puhuminen on itselle tärkeää. Ehdottomasti. Aina vaan aiheen muututtuakin niin tärkeää se puhuminen kenellä mihinkin, mutta keskustelukin tänä päivänä avoimempi kuin ennen ja se on hyvä. Ja seksuaalisuudesta niin mä mietin, että mikä mä olen puhumaan, mutta mä oon Savosta ja isot pojat sanoo aina, että kun mulla on kuitenkin lapsi, niin kyllä minä kerran ainakin olen seksuaalisuuteeni tutustunut. Mutta joo, oon saanut elää niin kuin kumppanin kanssa, mihin seksuaalisuus kuuluu ja ehkä just tämmöinen lapsen saanti yleisestikin on vaikka se, missä pitää opetella halujen kanssa olemaan, että niitä puolia toisin joskus on ja ei ja tonnehan se niin kuin yleinen ilmapiiri maalaa niitä, niin kuin tuossa puhuttiin hienosti, että on suorituskeskeisyyttä ja niin kuin se seksuaalisuus hienona asiana niin menee kyllä joka mahdollisessa suunnassa pieleen niin kuin mahdollisesti, niin, jollei sitä puhuta. Niin siihen liitetään hyvin usein just se niin kuin kehollisuus ja se suorittaminen. Mm. Että onko teillä ollut mitään just semmoista, että tulisi niin kuin paineita sen oman kehollisuuden kanssa sitten, jos, siihen, niin kuin jos puhutaan seksuaalisuudesta, niin että se keho olisi jotenkin tuo joko sitä häpeää tai niitä paineita? No helpoin ehkä lähteä liikkeelle omalla kohdalla silleen, niin kuin on myös poikamiesaikaa ja sitten mulla tyypillisesti ja nytkin vähän rohtuu ylähuuli tai kasvot. Ja ainakin sitä kautta, että jos on se tilanne, missä niin kuin on ehkä vähän peliä jonkun kanssa ja haluaisi tehdä vaikutuksen ja lähestyä, niin sitten mä oon kyllä hyvin paljon elänyt sen niin kuin kehollisen häpeän kanssa, että näyttää siltä ja siltä. Se on mulla ainakin niin kuin yhdenlainen ja tietenkin niin kuin ihosairauden kanssa niin jonkunlainen intiimi läheisyys niin ottaa ehkä aikansa silleen jossain vaiheessa, mutta ei ole nyt niin kuin mulla silleen ongelma onneksi, mutta se on se onni, että on saanut puhua ja kohdata ne asiat ja kyllä sieltä kuitenkin tullaan, että on ollut vaiheita häpeillä itseästi siellä. Joo, ja siis esimerkiksi itse, kun just painii sellaisen niin kuin kehon niin kuin ristiriidan kanssa ja sukupuoliristiriidan kanssa, niin totta kai se vaikuttaa seksuaalisuuteen. Niin kuin, se on automaattinen aika lailla, kun keho ja niin kuin seksuaalisuus kulkee tosi käsikädessä, niin se vaatii myös tosi paljon luottamista itseensä, luottamista siihen toiseen osapuoleen, koska siinä ollaan niin kuin esillä ja paljaana. Et jos vähänkään niin kuin tuntuu, että se oma keho ahista ja niin kuin on tosi ristiriidassa sen kanssa, että niin kuin miltä esimerkiksi näyttää ja tuntuu, että ei ole niin kuin on tuntenut sitä, että ei ole tarpeeksi maskuliininen tai vastaava, niin kyllä siinä ollaan tosi paljalla silloin. Ja samalla oppinut myös sen, että on ok olla myös herkkä ja on ok, että on tunteet ja on ok, että ei välttämättä niin kuin seksuaalisuus ole niin kuin kiinnostava asia just sillä hetkellä niin kuin elämänjakson aikana. Että välillä siinä on taukoja silleen, että se on, tuntuu, että se on niin, niin etäinen asia, mutta sitten kyllä se välillä on niin kuin läsnäkin. Että tavallaan saanut opetella olemaan sellaisten kausienkin kanssa. On joo, ja sieltäpä niin kuin tavallaan jokaisen oma neutraali seksuaalisuuden kohtaaminen on ihan
fine, tulee mieleen vaikka kaikki niin kuin ikävät lieveilmiöt, mitä otsikon alla tapahtuu, niin kyllä mä luulen, että jos kaikki vaan sais kohdata itsensä sellaisena kuin on ja rennosti olla, niin nehän nyt varmasti vähenisi. Mutta että ehkä se on sitä ahdasta muottia varsinkin historiassa ja ikävä kyllä siellä täällä tänä päivänäkin, että mihin sitten ei osuta seksuaalisuutensa kanssa. Niin ainakin itsellä on ollut onni myös niin kuin asiat kohdata ihan siellä asiantuntijoilla, niin kuin tässä oli seksuaaliterapeutit asialla, niin kyllä se puhumisapu on kaikessa aina paikallaan. Kyllä, ja mä koen ehkä itse sen kanssa sillä tavalla, että koska kiinnitetään hyvin paljon huomiota sitä siihen niin kuin kehollisuuteen ja kehollisuuden normalisointiin ja puhutaan siitä, niin kuin, että tällainen on mies, tällainen on nainen, tai että puhutaan siitä, että pyritään pois siitä, että mitä tarkoittaa olla niin kuin stereotyyppisesti mies tai stereotyyppisesti nainen, että me ollaan kuitenkin ihmisiä ja kaikki on, niin kuin, kun ollaan sujut toistamme kanssa, niin pystytään menemään eteenpäin. Mutta mitä te koette, että tämmöinen normalisointi saattaa sitten aiheuttaa niin kuin siihen seksuaalisuuteen, että onko se sitten sitä, että se luo hirveästi paineita siinä, jos ei ole niin kuin normaali? No ainakin yksi osa tätä tulee mieleen, kun vähän ehkä sen kilpaurheilutaustan kautta sitä maailmaa tässä edustan. Ja siellähän on nyt pieni tilanne päällä niin sanotusti, että on naisten ja miesten sarjat, vaikka mun lajissani hiidossa. Ja silleen toki hyvä ystävänikin jopa menestynyt paralympiaurheilija, eli liikunta eri lailla rajoitteisille on omat sarjat, mutta nyt se keskustelu on niin kuin käynnissä ja mä en osaa ottaa siihen kantaa, että miesten ja naisten sarjat, että voiko olla jotain muuta. Ja nyt vaan niin kuin on sen verran lehtiä lukenut, että transihmisetkin sitten, niin se herättää keskustelua urheilussa. Ja se urheilu pitäisi, mulla on vaan historiaa niin kuin ilmastoliikkeen kautta semmoista kampanjointia, missä ollaan saatu urheiluyhteisö katsomaan, että ollaanko me osa ongelmaa vai ratkaisua. Ja kyllä mun käsittääkseni semmoinen yleissivistyksen tasoinen niin kuin suvaitsevaisuus tai niin kuin yhdenvertaisuus ainakin niin on urheilussa jo pitkällä sieltä, mistä ikävä kyllä tullaan, että on ollut semmoisia näihin liittyviä tosi niin kuin sitkeässä olevia ennakkoluuloja vaikka mitä, mutta en usko, että sitä monikaan haluaa siellä enää liputtaa urheilussakaan, että vaikka onkin niin kuin miesten ja naisten sarjat, että mä en tiedä, kuka sen ratkaisee, että voiko olla joku universaali sarja vaan sitten. Että. Niin, ja siitäkin mennään just siihen, että puhutaan siinä, että miehet on mukavassa fyysisesti sit erilaisia niin paljon, että sit se, siinä olisi muka tietty ero. Et siitä se varmaan tulee, mutta just sillä niin, että tulee, on, joo, onko se... Monessa lajissa onkin toki. Että en tiedä, miten siitä pääsisi kauheasti sillä tavalla. Sepä se. Tuollain urheilupiireissä, onko siellä paljon niin kuin sit ulkonäköpaineita? Varmasti ihan henkilökohtainen asia, niin. Mutta mulla tulee mieleen hiihdossakin, niin iso osa sitä sinne huipulle tähtäävässä harjoittelussa on niin kuin videokameran kautta oman kehon analysointia. Niin se kuuluu lajiin ja niin kuin se, että olen tietoinen juu, että on monia lajeja, hiihdossa pukeudutaan trikoisiin niin kuin missä mihinkin, niin sekä miesten että naisten keskuudessa, että ihmisillä on se jossain määrin mukana, että itse ehkä niin kuin samaistun sen ihosairauden kautta tosiaan semmoista, ettei ole ihan kohdannut, mutta Mites sitten, Mikael, kun sä oot just sillain, teet sitä niin kuin TikTokia näistä niin kuin transaiheista, niin miten se niin kuin, ja tää sun oma siirtymä, niin miten se on niin kuin vaikuttanut sit siihen semmoiseen niin kuin kehollisuuteen ja semmoiseen, niin kuin, miten sä ajattelet sitä niin kuin, sitten nytten, että miten se on lähtenyt niin kuin muokkautumaan tässä? Mulla on itse asiassa, niin kuin, se oli jännä tilanne, että mä aloitin TikTokin tekemisen siinä, koska mä olin ollut jo puoli vuotta hormoneilla, että mä olin tavallaan sen alkurykäyksen siitä päässyt niin kuin yli, että oli jo äänenmurrosta päässyt pidemmälle ja niin kuin, tavallaan esim. Kasvot oli vähän niin kuin maskuliinisoituneet, että tavallaan niin kuin, odotin siihen asti, että niin kuin oli itsellä parempi olla omassa kehossaan ennen kuin lähdin tekemään sitä. Mutta TikTokin myötä niin kuin, mä oon saanut tosi paljon niin kuin positiivista palautetta. Mä oon saanut myös palautetta niin kuin ihmiseltä, että tosi jees, että joku suomalainen tekee tällaista sisältöä viimeinkin, että kertoo. Ja se on niin kuin mun mielestä hienoa palautetta, mitä saa. Mutta sitten paljon saanut palautetta siitä, että
että hei, sä oot hyvän näköinen ja tällaista, niin se on niin kuin myös osittain niin kuin kasvattanut sitä sellaista omaa itsetuntoa. Ja tavallaan ymmärtänyt se, että okei, vaikka mä näytän omasta mielestäni välillä niin kuin rumalta tai niin kuin tyhmältä, niin se ei ole kuitenkaan se, mitä toinen ihminen voi nähdä. Toki on mä sanon negatiivista kommenttia, mutta mä poistan ne kommentit suoraan, koska mä haluan, että mun some on positiivinen paikka. Mm. Onko se suhtautuminen muuttunut nyt kuin paljon, kun sä identifioidut nyt mieheksi? Kyllä se on niin kuin muuttunut parempaa päin. Et tavallaan mä huomaan se, että mitä pidemmällä me meidän omassa prosessissa ja mitä enemmän niin kuin asiasta mä puhun, niin sen helpompi mulla on ittenikin olla itseni kanssa. Että tavallaan hyväksyy itsensä myös paremmin. Kyllä, tärkeä puheenvuoro mun mielestä. Hieno kuulla tuommoinen, että ikävä kyllä, kun sanoit, että sinne tulee jotain negatiivistakin, mutta ihailen, kun sanoit, että poistat ne. Että mä haluan pitää mun somen positiivisena, niin joku sen on sanonut, että ei pitää niin kuin lakata olemasta vaikka positiivinen niiden negatiivisten takia. Ja ehkä vaan sitä suuremmalla syyllä, niin valtaosa varmasti ihmisistä universaalisti haluaa itselle hyväksyntää ja sitten muita, niin, mutta onhan niitä äärilaitoja tämän päivän somessa. Ja etenkin kun TikTokissa on tosi paljon nuorta jengiä, niin kyllä mä koen sen, että jos joku 13-vuotias käy katsoa mun videon kommenttikenttää, niin jos siellä näkyy ensimmäisenä jotain sellaisia niin kuin läskikommentteja tai vastaavia, mitä mä oon saanut, niin ei se ole positiivinen paikka eikä se ole turvallinen paikka myöskään niille muille katsojille. Niin. Et jos mä poistan ne kommentit, niin samalla mä luon sinne sosiaaliseen mediaan semmoisen turvallisen tilan alustaa. Totta. Joo, ja se menee hyvin pitkälle just siihen, että se some luo hyvin paljon niitä, niinku, luo sitä niinku skismaa siihen, että siihen hyväksyntään. Että sieltä on aina joku, joka pystyy tulemaan sitten niinku pilaamaan, niin se on just se, että pitää puskea ne niinku pois siitä, niin sitten sillä tavalla luodaan se positiivinen tila ja se auttaa sitten meitä itseämme ja kaikkia hyväksymään itseään. Se on niin kuin vaan loistava tapa. Ja esimerkiksi kun mäkin siis teen nuorisotyötä, opiskelen yhteisöpedagogiksi, niin sitä kautta mä oon myös oppinut niin kuin ymmärtämään sen, että vaikka meillä Suomessa on sananvapaus, niin se ei oikeuta ketään loukkaamaan. Ja se on ok, että mä rajaan mun omaan sosiaalisen median niin kuin kommenttikenttiä, mutta myöskin se, että todennäköisesti siellä kommentin takana on ihminen, joka ehkä itse kamppailee näiden asioiden kanssa tai kokee jotenkin pahaa oloa tai vastaavaa, joka saa sen tekemään sellaisen niin kuin kommentin. Että ja aika usein mä oon katsonut niitä profiileja, jotka on niin kuin laittanut jotain negatiivisia kommentteja, niin vaikuttaa profiilin perusteella aika nuorilta ihmisiltä. Mä koen, että no, se on niillekin kasvattavampaa se, että mä vaan poistan sen kommentin sen sijaan, että mä estäisin sen ihmisen suoraan mun sisällöstä. Joo, tietenkin ikävä ilmiö, että niin kuin, ja pahasta olosta siinä nyt varmasti on kyse, tulee niin kuin mieleen tämä, että sananvapaus, se on aika harvinaislaatuinen maailmalla tänä päivänä, siitä olisi syytä pitää kiinni, mutta tosiaan se, että se on ikävä kyllä mediastakin näkynyt, että loukata saa, ja niin kuin mikä se on sitten, millä semmoinen saataisiin estettyä, että me ei toinen toisiamme loukattaisi, niin se on varmaan viisaammat tietää. Ja se menee just siihen, että heti kun me pystytään itse hyväksyyn itsemme, niin sitten me pystytään myös hyväksyyn niitä muita. Että se on niin kuin, semmoinen se on hyvä kierre. Studioisäntähän sen viisaampana hyvin sanoi. Niin. Juuri näin. Näin se menee. Hei, kiitos tästä keskustelusta Teemu ja Mikael. Kiitos. Me, hyvät katsojat, tämä on ollut meidän viimeinen, tämä on meidän ohjelmasarjan viimeinen jakso. Me halutaan kiittää teitä kaikkia seurastamme tämän sarjan parissa. Me ollaan tässä ohjelmassa pyritty antaa miehille mahdollisuus sekä ääni puhua meille kaikille tärkeistä asioista. Ja me toivomme, että ne ovat herättäneet edes ajatuksia tai keskusteluita. Jos ei muuten, niin ihan vaan näin miesten kesken. Näkemiin!